kyllä aika ripeä tuntuu siellä. Joo, se on kans. Sulla on varmaan kokemusta, että onpa kuitenkin aika paljon enemmän kuin tottumuksia, niin... Mutta kun eka kertaa on tullut koneessa, niin se tuntuu aika mielenkiintoista. Ja kun ei tunne, ei ole pilotin kyydessä ollut ennen, ei ollut koneen kyydessä ennen, niin... Heti paljon ei jopa epävarmuus piirry. Sykästään tottumuksia. Vaikka ne on sama ikäinen melkein. Joo, se on